Kaikella on määrä aikansa. Näin kirjoitti aikoinaan Salomo kirjaan, joka löytyy Raamatusta saarnaajan kirjan nimellä. Salomo oli ihminen siinä kuin kaikki me muutkin. Välistä innostunut ja voittoisa ja välillä perin turhautunut ja sanoisiko, että viittavalle masentunut. Tuon saarnaajan kirjansakin hän aloittaa tällaisilla sanoilla, turhuksien turhuus, sanoi saarnaaja. Kaikki on turhuutta. No, voisiko sitä enää synkemmin sanoa? Sitten hän kuitenkin tuolla muutama jää eteenpäin, kehottaa ihmisiä nauttimaan elämän iloista ja muistuttaa, että kaikki nuo elämän ilotkin tulevat Jumalan kädestä. Sillä kuka voi syödä ja kuka ilota ilman häntä? Pane miettimään, mitä Salomo oikein tällä tarkoitti. Ja sitten tuo tuttuakin tutumpi teksti monista eri asiayhteyksistä, jossa hän sanoo, että kaikella on määrä aikansa, määrä hetkensä, joka asialla taivaan alla. Aika on syntyä ja aika kuolla, aika on istuttaa ja aika repiä maasta. Mitäs minä vielä tältä lukisin? Aika heitellä kiviä ja aika kerätä ne. Aika on syleillä ja aika olla erossa. Aika on etsiä ja aika kadottaa. Aika on säilyttää ja aika viskata menemään. Me tässä vaimon kanssa olemme olleet ehkä juuri tässä viimeisen lauseen mukaisessa tilanteessa. Aika on säilyttää ja aika viskata menemään. Olemme nimittäin tekemässä muuttua tästä kodista, jossa olemme asuneet aika tarkkaan 20 vuotta. Pikkuhiljaa olemme muuttamassa tuonne Pohjanmaalle, Merijärven kuntaan. Ehkä sitten lopullinen muutto tapahtuu tuossa kesän aikana. Tämä on nyt jo pakattu ja siirretty osa tavaroista sinne. No, siinä huomaa, että aika on ollut todellakin kerätä ja aika on nyt sitten viskata jotakin jo menemäänkin. Ihmeesti sitä on tuota roinaa kertynyt. Näitä 3-4 minuutin aamuhartauksia olen tehnyt nyt aika tarkkaan vuoden. Aloitin ne silloin, kun korona alkoi. Muistaakseni huhtikuun ihan alkupäivinä tulivat ensimmäiset. Ja sen jälkeen niitä suurin piirtein jokaisena päivänä on tullut tehtyä. Olisiko jäänyt 5-6 aamua kaikkinensa vuoden aikana väliin jostakin syystä. Nyt juuri viime päivinä niitä taas on jäänyt väliin vähän useampi, kun nämä muuttokiireet tässä ja muut kiireet iskevät päälle. Aikansa kaikella on myöskin siinä, että olen tämän leipäpapin, eli sellaisen seurakuntatyöntekijän tehtävästä jäämässä eläkkeelle sellaisen tehtävästä, josta on sitten palkkaani, leipärahaani saanut. Elämä on siis muuttumassa. Mutta ihan toiveikkaana ja turvallisin mielin katson tulevaisuuteen, että Jumala, joka on minutkin kutsunut omakseen, niin eiköhän minusta huolen pitäisi jatkossakin. Kyllä varmasti. Näin saa uskoa ja siihen saa luottaa. No, ajattelen myöskin sinua. Niin. Sinua, joka katselet näitä ja olet katsellut näitä videoita. Jumala on Jumala, joka haluaa pitää meistä huolta. Hän kutsuu ihmistä yhteyteensä, luoksensa, siinä yhteydessä elämään. Ja hän haluaa pitää huolta. Hän haluaa myöskin ruokkia sinua hengellisellä ravinnolla. Ja se hengellinen ravinto, jos mikä löytyy täältä Jumalan sanasta. Ruoki itseäsi Jumalan sanalla. Jos et jaksa lukea pitkiä pätkiä, lue muutamia jakeita päivässä. Ja huomaat, että ne todellakin ruokkivat sinun sisintäsi. No, minä jatkan tätä meidän muuttohommaa. Taivaan Isän siunausta sinulle tähän päivään ja kyllä, me vielä aina silloin tällöin nähdään. Moi!